päätimme toteuttaa verkossa koko koulutuksen, koska se antaa mahdollisuuden opiskelemaan oman työn ohessa joustavalla aikataululla ja ei ole väliä sillä, missä asuu. Verkko-opintoimo sisältää markkinointia, asiakaspalvelua, myyntityötä, markkinointiviestintää, kaikkea mitä kaupan puolella tarvitaan. Verkossa opiskelu edellyttää opiskelijalta tietokonetta, ihan perustietokone, jolla voi asioida nettipankissa riittää. Sitten tarvitaan sankaluurit, internetliittymä ja seikkailumieltä.